moro, nyt me ollaan myös Lada-kerho kevät pörähdykseen. Tää nyt lähin mittarissa näkee, kun menee rikki 2600 menee näkee rikki, eli silleen, mut joo, ennen matkaa joku yli 200 kilsa, melkein 300. Mutta ei tunnu missään tällä ladalla. Ei tunnu missään, täältä näin just lähin kuotuvat Lahdessa. Mutta siellä matkaa, mut joo. Jaha, nyt tuli tämmönen kumma juttu, että meidän pitää pysähtyä tossa huoltoasemalla, koska meillä käy nyt kolmella pytyllä ilmeisesti vaan tää auto, että mikä vittu on vialla. Joka kolmella pytyllä taas joku on tukenut pakoputkeen jotain, no sitä en usko. Kolmella pytyllä käy, että mitä vittua. Mitä helvettiä nyt tapahtuu, saatana. Vittu. No niin, nyt ollaan bensa-asemalla. Konepelti auki. Tälleen käyn. Tää on irti. Mitähän tääkö irti lähtee? Onks tää mennyt kokonaan? Se on lähtenyt irti. Eikä nää muut lähe irti. Onks se kärvähtänyt koko paska? Katsotaan jos toimis nyt kun se on siihen. Nää muutkin on melkein vittu irti. Mitähän näille on käynyt? No, nyt pystyis jatkaa matkaa toivottavasti. No nyt kuulostaa vähän paremmin. Tää näkee uusi virrajakään kansi homma. Uusi virrajakään kansi pitää homma. Tai sit vaan puhistaa, että ei ne oikein pysynyt kiinni tossa, mut joo, nyt jatkuu matka. Vittu. Joo, no niin, nyt on taas toiminut auto. Et tiiä miten sekin, jossa on töissä, varmaan lähtenyt irti se. Irti se piuha siitä, se tulpan piuha. Joo, nyt toimii, pitää kyllä uusi piuotin ostaa ja uusi kansi jostain vaiheessa. Jos se kerran irti lähti itseksi ja se oli sen näköinenkin, että se oli niinku hapettunut ja silleen. Mut joo, nyt näköjään toimii, et joo. Ei saata. Kuka arvaa missä ollaan? No vittu Tampereella saatana, tässä on vielä matkaa joku 150-100 kilsaa. Siellä näkyy Särkänniemeä! Särkänniemeä! Siellä on Särkänniemeä, mutta sinne ei nyt olla menossa. Ladoja niin saatanasti! Kiertoilua jossain pikkukujilla. Jossain saatanan pikkuteillä. Täällä näin ollaan kiertoajelulla tämmöistä paikkaa. Ja jos se menet ihan väärin luulen, niin ei saatana. Meillä oli intisen hiihtomarssi näillä seuduilla. Ei vittu mitä paskaa. Hiihtomarssi ja vielä yömarssi. Hyi saatana. Talvella saatana. Ei enää ikinä. Täällä paikkaista taisi olla. Jos se ihan oikeassa on. Ei vittu, ei vittu. En enää ikinä halua tulla tänne. Onko banditos? Hoho, tulipa käytyä Lada kerho kevät pörähdyks, kello on näköjään 16.21 ja mä oon nyt pälkäneellä tällä hetkellä, tai kaivanto tää vissi taitaa olla oikein nimi, mut kunta on pälkäne, kylä on kaivanto. Joo, tästä on himaa matkaa vielä joku yli 100 tyyli, on varmaan enemmänkin. Yli 100 reilusti. Joo.
En nyt kovin paljon kuvaillut tuolla. En kuvaillut kovin paljon. Muutaman pätkän kuvasin. Mut se on aina silleen, kun joku menee ja sit pitäis kuvata, niin ei oikeesti kuvaa. Se on hämmitä sieltä Venäjän reissut, tuleeks sieltä yhtään videomateriaalia. Mä kyllä yritän kuvaa kaikkea. Mut joo. Lyö. Meit jatkaa matkaa. Pysähyviä jossain lahdessa. Silleesti. No niin joo, nyt ollaan aika lailla himassa, kun on enää joku vittujat musiikki. Joku pari kilsaa enää himaa, niin ajattelin nyt kuvata vähän videoa. Ton verran mittarista tullut, kelannut. Paljonkaan siitä tuli kilometriä? Vitti mä en muista paljon siinä oli. Mähän näen, kun mä katson tän videon, kun alussa mä koin sen mittariin, niin itse on hyvin selville. Hyvin toimi lada totta kai. Vähän joutu säätää siinä lahdessa, kun toi on vaan kolmen pytyllä. Me ei näköjään pysy siinä virra-aikaan se piuha, että se virra-aikaan kansi mennyt paskaksi tai jotain semmoista. Lastin tuot uuden virra-aikaan kannan, niin arkka paljon maksaa. 4 € uusi virra-aikaan kansi, et ei paha. Ei paha, ei paha, 4 €. Mä laitan se varmaan kiinni sitten, jos toi hajoo kokonaan. Nyt se on kumminkin toiminut tän, mitähän vittuu. Ees takas matkia kuin 400 €. En mä tiedä paljon, enemmän. 500. Helvetin. Katsotaan videoa, kun olet innokkilissa. Nyt on toiminut jotenkuten. Mä pidän mukana tuolla takakontissa, että jos vaikka tien täällä hajoo, niin saa heti vaihdettu, ettei tarvitse sitä pistää sormeen suuhun, kun ei toimikaan. Mut joo. Nyt meitsi lopettaa videon kuvaamisen. Oh, perse. Joo. Joo, mitä vittua. Joo. Tällästä tää nuori matkalla.